Mä mietin tossa aikaisemmin, että voiko tää päivä tästä vittu enää pahemmaksi. No, mitä tulit lopputulokseen? Vittu, että voi muuten todellakin, ja kaiken huipuksi mulla on vittu vielä töitä. No, itepä oot kuoppas kaivanut. No sitä että... Jos mä yritän olla siveyden sipuli tuossa viikonloppuna, mutta jos mut otetaan väkisin... Hyvä vasta. Sun pitää kieltäytyä kohteliasti. No mutta mä sanoinkin, että jos mut otetaan väkisin. Ei. Tässä voi harrastaa viilunkia niin helposti. Saako edes härnätä päähän? Ei. Kyllä se on nyt niin, että game over ollut. No, mutta täältä lähti heti 3 katsojaakin, kun tää loppui tää peli, että... Niin, ne on ne, jotka sua teurasti tossa koko pelin ajan. Niin, muuten olikin. 3 katsojaa lähti. Siellä on ollut 3 eri tiimistä yksi kattomas. Koska ei oo kertaakaan ollut noin hektinen peli sillä, että meidän kimppuun käydään noin ahnaasti ja meitä seurataan. Ei oo kertaakaan. Niin, mistähän vois johtua? Allun isosta suusta. No, vaikka se ennen sitä selipaattia perukkaan, niin mä yritän edelleen saada Joo, ei se mitään. Ei se silti muuta tilannetta mihinkään. Ei muutakaan, mutta Se pakotti minut sitten valehtelemaan tässä. Ei sovi. Jos sä rupeat valehtelijaksi, niin... Ai saatana. Yhdet puheet. Mä oon ollut niinkin... No, mitä helvettiä? Ihan ite menit kuoppas kaivamaan. Tuu. Siinä avasit itse tuolla. Ei se tarkoita nyt, että mun pitäis ruveta selkärangattomaksi tässä sen takia, että sä pääset pano-hommiin. Mitä vittua, Allu? Ei se niin mene. Ei saatana sun kanssas. Kyllä nyt kuule pidät siitäkin, mitä oot ite mennyt hökälöimään. No sehän alkoi hyvin näköjään. Puolekkaan enää vittu. Mä striimaan enää koskaan. Ethän sä nytkään striimaa. Häh? Ethän sä nytkään striimaa. Miten tää nyt liittyy siihen? No... On tää ihan hauskaa heittää tämmösiä haasteita, mutta vittu. Vittu sulla on armoton chatti. Niin no, mut ei se silti niitten vikakaan oo. No ei ookaan, mutta... Jos mä käyn sunnuntaina Jumalan palveluksessa, niin mä anteeksi. Et. Ei tästä pelaamista tarkoitu enää vittu mitään, kun mä jollakin helvetin paskapistolilla. Ei jumalauta. Et. Miks tästä? Eipähän tarvi mennä sitten ehtoollisenkaan. Voitais se sinne silti mennä. Mikä uskonto tämä on? Mikä uskonto se tämä tämmönen on, että mitään ei saa anteeksi? Ai vittu, siellä on kyllä bändejä lavalla. Mitäs tää teemme? Selvä. Siellä on sitten aika mähinät. Missä nää on täällä? Allustan. Ai vittu. Oi Allu. Kyllä mun sua silti vähän käy sääliksi, mutta se ei nyt muuta tilannetta. Käy. Ei vittu, ja sit joku vitu 7 panosta tuossakin vitu paskassa. Ei tää meininki kyllä muuttunut, että kaikki on edelleen mun kimpussa. Mutta tiedätkö mitä? Ei. Me ei ole allekirjoitettu mitään. Ei, mutta siitä on äänitallenne tästä sopimuksesta. Edelleen. Mikäs se semmonen on? Äänitallenne, mikä täällä on.
Kyllä nyt elämä koettelee Allua. Ei. Vittu, että koettele. Mulla oli vittu valmiiksi jo paha mieli, niin miksi tämä mies? Ei ole vissiin tarpeeksi paha mieli. Suullinen sopimus on yhtä pitävä kyllä. Ja se sattuu olemaan nauhalla, rakas ystäväiseni. Tää hakis saikkua masennuksella vittu sitä kuukautta suorasta. Oi vittu. Ei se nyt niin vakavaa oo, Allu. Hyvähän se sulla on sanoa edelleenkin, sulla on tuolla... No mitä helvettiä? Sulla on tuolla... Panenko mä tuota TikTokin ruutua tuossa vai? Mitä? Panenko mä tuota TikTokin ruutua vai? Mitä sä kuvittelet? Tällä hetkellä varmaan pakko, mutta että... Nee. Kyllä se nyt Sulla purkaa pahaa oloansa minun. Vittua nää ampuu mut jo ilmaan ihan oikeasti. Meinasin muuten tappaa itteni. Täällä jaetaan tätä liveä. Ai vittu. Tää vittua. Täällä oikeesti, ketä nää on nää ketä meitä hakee? Näeks me ostaa? En mä näe ketä täällä on niinku peleissä. Ja kumpi tästä lähtee? Mitä vittua nyt? Siis mä katson niin se miettii siinä, että joo, ammunko mä tuota vai ammunko mä tuota? Mä ammun tuota vituun. Mua ei edes vituttaa, että nää pelit menee näin huonosti. Mua vituttaa. Niin saatana on paljon. Aina sinä kehtaa pyytää mitään chanssia, vittu. Ja mulla on housut auki. Mä oisin niinku ihan valmiina hommiin, mutta vittu. Oi vittu. No varo, että on ainoa. Mulla tulee oikeesti hiki vittu. Pelkästään nauramisesta. Tälläkäs polttamassa toi Esaari saatana umpeen. Mä voin tuoda sulle lankaa ja neula.